Lukossa olen työskennellyt 15 vuotta. Rauma lukostyöskentely on todella erilaista kuin NS-normaaleissa työpaikoissa. Seuraa mulle todella lähellä sydäntä, koska se on ollut niin suuri osa ajasta jo mun elämää. Lukolla on todella pitkät perinteet ja tämä on hieno yhteisö olla mukana. Asiakkaat on häviöpelin jälkeen tosi pettyneitä. Niin kyllä se vaikuttaa siihen omaan mielialaan, että sitten on vähän huonompi fiilis sen jälkeen. Mutta sitten kun on tullut voitto, niin kyllähän se on tosi hieno asia. Rauman lukko on ollut todella pitkä iso osa mun elämää. On hieno elää muiden ihmisten mukana. Seuraa minulle tärkeä. Siksi minä olen lukko.